Morjensta! Mä nyt kuvaan meidän traktoria, kun se on ihan ihan mulle, mutta ei ehkä kaikille. Sori, tää pikkasen tärisee, kun mä kävelen, meidän tie on huono. Mut meillä on Samen traktori ja niin edespäin. Niin kuin näette, meillä on Tuhdin 2V90 kärry, jos tää ei ole vieläkään kipattu. Sitten tässä on varoituskolmio tästä kärrystä, koska miksei olisi, vaikka meillä on traktorissakin. Mutta kaikissa peräkärreissä on traktorissa ja peräkärreissä on varoituskolmio. No ei ihan kaikissa, jotka ottelussa on pois. Sitten hydrauliikka jutut. Meillä on tää mennyt vähän niinku vääntynyt, ette ehkä näe, mutta mä näen, niin tää on pikkasen vääntynyt, että tää kärry on aika lailla menossa ehkä lähdössä, emme tiedä vielä. Ja sitten tässä on nämä renkaat, kontinen renkaat, sitten tässä on kontinen renkaat AC85. Sitten, sori en sanonut renkaiden koko nimeä, mutta oliko se. Ja sitten meillä on tässä kauha, kuten kaikissa traktorissa on yleensä. Joo, ja ottakaa ihan pikku hetki, kun mä pistän tän traktorin oven nopee. Noin. Tässä on meidän traktori. Meidän traktorissa on tolleen tossa ja sitten tässä on tää etunostolaitteet ja tietenkin ohjauspyörä. Sitten tuolla on majakalaitto, jos näette. Sitten apparin penkki, mittaristo. Sitten kaikkien traktorin näkyy istujan penkki. Ja sitten sen niin edespäin. Ratti on liikkuva tässä traktorissa, siis silleen niin kuin se voi mennä tonne päin ja sitten tänne päin isompi, kuten näemme tosta. Sitten ohjeita ja muita on tuolla. Sitten tää takapakituspeili. En voi katsoa eteen samalla kun pakittaa. Ihan mutta ei yhtään hyödyllinen. Sitten tässä on käsikaasu. Sitten kattoikkuna tästä löytyy, kunhan saan vähän näyttää, ei oo oikein. Että sitten mä voisin näyttää kuvaa tästä, joo, musta tää on ihan hyvä ja niin edespäin näkyvyys on ihan hyvä. Sitten joo. Sitten voitaisiin siirtyä tänne traktorin alimmalle. Ottakaa, mä pistän oven kiinni. Sitten täällä on työpakkilaatikko, eikä boksi, ja sitten täällä on renkaita. Äiti, täällä on muuta, tossa joku oksa, pitäisi sanoa isille. Onko se tarpeellinen vai no isi on saattanut pistää, jos alhaalla on ollut jotain. Koska tässä on joskus kasen edeltä Same meillä on ennen kase. Sitten tämmöstä. Tää on täältä niinku. Ja sitten tää on vähän niinku tämmönen ihan normaali traktori, joka ei ole yhtään iso. Ja tää on tämmönen, joo, eikä se olisi ehkä moikka.